Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava, jota seuraat, on Mihin sitä säästäisi. Tänään on kyseessä aika erilainen video, mitä tähän asti ollaan tehty. Nimittäin tänään mä pääsen testaamaan treidaamista. Siellä on monet kysellyt tämmösen videon perään, missä puhuttaisiin treidaamisesta. Ja mä oon koittanut tutkiskella tähän, että mitä kautta mä voisin tätä parhaiten lähteä tutkimaan, ilman että mun täytyy uhrata ihan hirveästi mun omia rahoja. Mutta nyt mä sain hyvän mahdollisuuden, koska tää video on tehty yhteistyössä PrimeXBT-sivuston kanssa, joka on siis tällainen treidaussivusto, missä pystyy treidaamaan muun muassa noit suosituimpia kryptovaluuttoja. Ja mä en ollut siis ennen kuullut tästä sivustosta, kun mä sain mahdollisuuden tehdä tätä yhteistyötä. Mä tutkin tätä lisää, vaikuttaa suhteellisen luotettavalta. Niin en tosiaan löytänyt tästä sivustosta mitään sinänsä huonoa sanottavaa. Löysin tästä useita artikkeleita ja niinku postauksia siitä, missä käytin tätä sivua läpi, mutta jos rekisteröidytte tänne, niin pitäkää huoli siitä, että laitatte sinne vaan sellaista rahaa, mikä teillä on oikeasti varaa hävitä. Ja muutenkin tässä treidaamisessa tää on ihan tajuttoman niin kuin riskialtista, ja sen takia mä en oo tätä halunnut tehdä omalla rahalla, koska tää ei oo sellaista, mitä mä ikinä haluaisin oikeasti tehdä. Eli siis tää video on tehty täysin siinä mielessä, että tutkaillaan yhdessä, että mitä tämä treenaaminen oikein on, miten se oikeasti niin kuin konkreettisesti tapahtuu ja millaisia tuottoja tai tappioita silloin mahdollista tehdä. Jos siellä on joku, ketä haluaa lähteä tutkimaan tätä sivustoa ja on niin kuin varaa laittaa sinne semmoista rahaa, mikä oikeasti voi hävitä, niin mulla on tuolla alhaalla affiliate-linkki ja siellä on myös promokoodi mihin50, minkä kanssa saatte +50% bonusrahaa tonne sivulle, kun te talletatte sinne jotain. Eli toi sivusto lisää siihen +50% kaikkeen, mitä sä talletat sinne sivulle. Mutta oikeesti mä haluan tässä kohtaa nyt tuoda tosi selvästi esiin sen, että ensinnäkin mä en käyttänyt tässä videossa mun omaa rahaa, sen takia mä uskalsin ottaa näin isoja riskejä, koska mulla ei ollut tässä omaa rahaa kiinni. Ja sen lisäksi tämä video on tehty yhteistyössä PrimeXBT:n kanssa, mutta kaikki mielipiteet, mitkä tässä videossa on, niin on täysin mun. Ne ei ole vaikuttanut mitenkään siihen, miten mä oon tätä käyttänyt tai miten mä oon päässyt testailemaan tätä platformia. Mä aion käydä tämän täysin avoimesti läpi ja täysin rehellisesti. Nämä kaikki on mun mielipiteitä. PrimeXBT antoi mulle mahdollisuuden päästä testaamaan niiden sivua ilman, että mulla on pelkoa siitä, että mä menetän omaa rahaa. Ja pakko sanoa, että tähän mennessä kokemus on ollut just sellainen, että mä en kyllä todellakaan tuu jatkossa treidaamaan lisää, koska ei pääkoppa kestä tämmöstä, että mennään ylös ja alas, ylös, alas, ylös. Tää on jännittävää. Mitä se treidaaminen sit oikein on? No se treidaaminen tarkoittaa, että käydään kauppaa tälle niinku lyhyillä aikaväleillä. Tässä siis käytännössä lyödään vetoa siitä, että lähteekö se ylös vai alas, ja sä pystyt molempiin suuntiin treidaamaan sitä. Eli sä voit shortata tai sä voit longata. Silloin kun sä uskot, että se menee ylöspäin, niin sä laitat longin, eli silloin sä ostat sitä. Ja sit taas kun sä uskot, että se menee alaspäin, niin sä voit shortata sitä, ja silloinkin sä saat tuottoa siitä, kun se menee alaspäin. Ja sen takia treidaaminen on kiinnostavaa ihmisille, koska siinä pystyy tekemään tuottoa molempiin suuntiin mennessä. Eli sun ei tarvii miettiä sitä, että meneekö joku vaan ylöspäin, vaan sä voit myös nauttia siitä, että jos se menee alaspäin, koska sä teet sillä tuottoa. Mutta tässä kohtaa tulee vähän niinku se riskialtein osuus näissä tässä treidaamisessa. Koska tässä treidaamisessa tuodaan myös mahdollisuus monilla sivuilla siihen, että sä voit käyttää vipua. Eli sä voit käyttää lainaa siihen, että sä treidaat. Ja se tarkoittaa sitä, että monilla sivuilla on niin kuin erilaisia kertoimia. Periaatteessa jos mietitään sitä silleen, että sä ostat vaikka $10 ja sulla on kerroin, mikä on X5, niin silloin se sivusto antaa sulle siihen tradeen $40 lisää. Eli silloin kun sä laitat itse $10 ja sun kerroin on X5, niin se itse treidaus tapahtuu $50 hinnalla, vaikka sä itse käytät siihen vaan $10. Ja tää tarkoittaa, että sulla on mahdollisuus tehdä sillä pienemmällä summalla niin paljon enemmän rahaa, mutta kun, ja joo, mä sanon kun, se sun trade menee pieleen, eli kun sä vaikka luulet, että se menee ylöspäin ja se meneekin alaspäin, niin siinä kohtaa se kerroin myös kertaantuu sinne alaspäin mennessä.
Eli on tosi tärkeää, että kun lähtee tämmöiseen longiin tai shorttiin, niin laittaa sinne semmoiset stop lossit, eli siis sä pistät sen lopettamaan sen sun treidin tietyssä kohtaa. Eli siinä kohtaa kannattaa laittaa se sellaisen kohtaan, mikä ei ole liian lähellä sitä, missä sä aloitat, mutta se ei ole kuitenkaan niin paljon, että sä menettäisit kaiken. Että sä voit niinku käytännössä tehdä itselle semmoisen rajan, että jos se menee pieleen, niin sä menetät siinä jonkun tietyn prosenttimäärän. Ja nämä palvelut aina näyttää, että kun sä laitat sen stop lossin johonkin, että kuin ison määrän sä menetät siinä, jos se menee sinne asti. Eli sä pystyt niinku päättämään sen stop lossin sen mukaan, että minkä verran sulla on varaa menettää, ja sit myös sen mukaan, että minkä rajan alle sä et usko, että se menee, mutta jos se menee, niin sit se on huono asia, ja siinä kohtaa pitää päästä pois siitä treidistä. Ja tosiaan siis vipuvartta voi löytää eri sivuilta eri verran. Ja mitä enemmän sulla on niitä kertoimia siinä, niin sitä riskialttimmaksi se menee. Eli siis tällä sivulla tämä Prime XBT tarjoaa 100 kertoimen siihen, että käy kryptoilla kauppaa. Eli kun sä teet niinku longin tai shortin, niin se käyttää siihen kerrointa 100. Eli kun sä laitat sinne $10, niin se tarkoittaa, että tää tekee $1,000 kaupan. Ja tosiaan se tarkoittaa sitä, että ylöspäin mennessä, sä teet 100 kertaa enemmän rahaa, kun sulla olisi mahdollisuus normaalisti tehdä sillä summalla. Mutta alaspäin mennessä ne on tosi isot ne tappiot, mitkä sä voit tehdä siitä. Tää onkin se syy, minkä takia mä en oo halunnut lähteä tähän treidaamiseen, koska mua vähän pelottaa se, että miten mä itse käyttäytyisin siinä, kun se menee voitolle tai kun se menee tappiolle. Kun ne on vaan numeroita tuolla näytöllä, niin siinä tulee helposti sellainen, että no, kyllä se nyt menee ylöspäin tai kyllä se nyt menee alaspäin. Tulee helposti sellainen ajatus siihen, että, niin kuin, että ei voi hävitä. Se on vähän niin kuin uhkapelaamista tai tosi paljon niin kuin uhkapelaamista. Mutta toki tätäkin voi tehdä silleen niin kuin riskejä minimoiden, ja siihen riskien minimointiin liittyy se, että ei käytä korkeita kertoimia. Ja tällä sivulla tämä kerroin on aina 100, eli siis tämä on tosi riskialtis tämä sivu. Ja tosiaan mä sain tänne sivustolle $500 alkubonuksen, millä mä pääsin testailemaan tätä, että miten tämä treidaaminen toimii ja millainen tuottomahdollisuus mulla olisi treidaajana. Ja tähän mennessä mä en ole tässä vielä kauheasti parikymmentä minuuttia testaillut tätä, niin mä oon miinuksella $300. Eli ei ole kauhean hyvin mennyt, mutta tosiaan mä voisin käydä nopeasti läpi tässä vähän, että miten tää niinku käytännössä tapahtuu tämmönen treidaaminen. Tässä näkyy tää sivu, niin jos pistetään täältä niinku ensin, jos me halutaan nyt ostaa, eli halutaan longata, eli me uskotaan, että se tulee nousemaan, se mikä ikinä onkaan se, mihin me halutaan, mitä me halutaan treidata, niin nyt täältä tulee tämmönen new order-ikkuna, mistä ensinnäkin päätetään, että millainen orderi tää on. Market order tarkoittaa sitä, että se tulee sillä hinnalla, mikä markkinahinta on, kun sä teet sen treidin. Ja markkinahinnassa on se hyvä, että se menee läpi varmasti, koska tässäkin näette, niin toi liikkuu toi markkinahinta koko ajan. Eli se tapahtuu automaattisesti sillä hinnalla, mikä se markkinahinta on, kun sä painat sen tuolta send order-nappia. Sitten, jos haluat tehdä limit orderin, niin sä voit itse päättää tuossa limit orderissa, että millä hinnalla se tekee sen kaupan. Sitten täällä on myös tämmönen OCO, mikä tarkoittaa sitä, että sä voit tehdä yhdellä orderilla, niin sä voit tehdä 2 määräystä. Eli kun jompikumpi näistä tapahtuu, niin sit se toinen ei tapahdu. Eli sä voit käytännössä laittaa sinne, jos mennään tän hinnan yli, niin sä ostat, jos mennään tän hinnan ali, niin sä myyt. Tai longaat ja shorttaat. Sun ei tarvi erikseen laittaa sinne semmosia rajoja, että missä kohtaa sä teet shortin tai missä kohtaa sä teet longin, vaan tää yksi orderi tekee ne molemmat ja jompikumpi niistä tapahtuu. Eli se ei tee molempia, vaan se tekee jomman kumman. Mutta mä oon tähän mennessä käyttänyt pelkästään market ordereita, koska mä en oo halunnut menettää niitä paikkoja. Tuossa markkinahinnalla ostaessa, niin se kulu on siis 0,5% siitä ostohinnasta. Eli tässä tapauksessa, kun mulla on esimerkiksi 0,01 bitcoinia, mikä on vähän päällä 500 €, niin siinä kohtaa siitä menee kulua 2,7 €. Se täytyy ymmärtää, että se 0,5% otetaan siitä summasta, mikä siinä treidissä on, eli siis sen 100 kertoimen jälkeen. Eli kun sä laitat 10 € treidin, niin se kertoo sen 100, eli se on 1,000 € treidi, ja sit siitä 1,000 eurosta tulee 0,5%. Ja se tarkoittaa sitä, että siihen sun todellisuudessa
täydelliseen summaan, minkä sä sijoitat, niin tällä 100 kertoimella, niin sä maksat kuluja 50% siitä sun omasta summasta. Sitten kun sen ymmärtää, että kuin isoja ne kulut on sitten taas, niin menee aika semmoiksi, että ei tässä ole kyllä mitään järkeä. Ja niin kuin me täältä mun trading-historista nähdään, niin mä oon tehnyt täällä 4 tradeja, mitkä on mulle kaikki tappiollisia. Eli mä pistin tuossa alussa muutamia tradeja Bitcoiniin ja sitten yhden Ethereumiin, ja mä pistin stop lossit sinne, eli kun se meni jonkun rajan alapuolelle, niin se myi ne kaikki, ja mulla meni ne kaikki sinne alapuolelle, mulla oli se liian lähellä, ja koska toi menee tosi vauhdikkaasti tällä hetkellä ylös alas, niin se kävi siellä hetkellisesti, ei oo mennyt sinne lähellekään sitä numeroa enää sen jälkeen, mutta mä menetin siinä siis ne mun kaikki treidit, ja sen takia mun balanssi näyttää tällä hetkellä, että se on -$300. Sitten mulla on tällä hetkellä yksi uusi treidi, mikä tässä kuvaushetkellä on nyt $150 arvoinen, eli mä oon päässyt sieltä vähän ylöspäin sieltä mun miinuksesta, mutta tää onkin ehkä tässä vähän ongelmana sitten, että missä kohtaa mun kuuluisi lopettaa se. Just siinä tulee se ajatus, että tää voi mennä vaan ylöspäin, tää niinku, miksi tämä menisi alaspäin, miksi tämä romahtaisi yhtäkkiä. Mutta sitten kun puhutaan tällaisista liikkeistä, mitkä kuitenkin niin kuin Bitcoinissakin voi tapahtua minuutin aikana, niin oikeasti monen $100 liikkeitä, se voi helposti käydä, että jos se on just liian lähellä se stop lossi, niin se voi helposti lopettaa sen, ja sitten siinä kohtaa sä menetät sen. Tämmöiset asiat kohtaa niin kuin huomioon tässä treidaamisessa, niin tämä menee niin kuin jo ihan liian yli mun hilseen, että mä yhtään haluaisin tehdä tällaista. Et joo, mä ymmärrän, tässä on potentiaali tehdä tosi paljon rahaa, mutta tässä on potentiaalia myös hävitä niin paljon rahaa, ja mä en halua uhkapelata mun rahoilla, vaan mä haluan tehdä järkevää sijoittamista, mistä mä oon tehnyt esimerkiksi ton videon. Tän lisäksi tää PrimeXBT tarjoaa tämmöstä Covesting-palvelua, ja mä en ite mennyt nyt testaamaan tätä palvelua, mutta näillä on siis tämmönen vähän niin kuin mikä eToro:lla on, mitä ne mainostaa tosi aggressiivisesti. Et siellä pystyy seuraamaan muiden tekemiä niin kuin kauppoja. Eli sä voit päättää, että täällä on lista ihmisistä, jotka tekee jotain tradeja, ja sit sä voit vaan laittaa siihen, että seuraa, niin sit sä laitat sinne jonkun tietyn summan, mikä sulla on rahaa käyttää, ja sitten se käytetään samanlaisiin tradeihin, kun se yksi tyyppi tekee. Se, minkä takia tämmöiset hyvät tradeajat haluaa laittaa oman strategiansa tänne esille, niin on se, että ne saa siitä sitten osuuden sun tuotosta. Kun sä laitat tämmösen, niin kun, että sä seuraat tämmöistä strategiaa, niin siinä kohtaa sä maksat tosi paljon enemmän kuluja, kun sä maksaisit, jos sä tekisit ne treidit itse. Mutta toisaalta sä siinä kohtaa annat sun rahat vähän niin kuin jonkun toisen tämmösen NS-ammattitreidaajan. Tääkin on niin, kuin niin, mistä me tiedetään millaisia treidaajia nämä on, muuta kuin millaisia tuottoja on tehnyt tässä viimeisen X-ajan aikana. Sitten täällä myös se, että mikä on se sun kulu, mitä sä menetä tässä, niin mitä enemmän sä laitat siihen bitcoineja, niin sitä suuremman prosentin sä saat itsellesi. Tää treidaaja, ketä ne treidit itsessään tekee, niin se saa aina 20% niistä tuloista. Ainoastaan tämän platformin tulot siis muuttuu sen mukaan, että mitä enemmän sä sijoitat sinne. Mutta tämä menee taas ihan semmoiseksi, niin kuin se, että tämä treidaaja on tehnyt tänä vuonna 5000% tuottoa, niin ei tarkoita sitä, että se pärjäisi siinä vielä seuraavat 30 päivää tai sitä seuraavat 30 päivää. Silloin käy nyt tässä kohtaa hyvä tuuri. Tai niin kuin tämä on ainakin se mun näkemys näistä asioista. Nämä treidaajat tekee kyllä teknistä analyysiä ja seuraa niitä graafeja tosi tarkkaan, mutta kyllä välillä tuntuu, että on niin sellainen, että heitetään vaan tonne ja testataan, mitä tapahtuu. Mutta se voi lähinnä just johtua siitä, että mulla ei ole mitään haju, mitä mä teen täällä. Ja sit tullankin aika isoin ja tärkeäseen pointtiin. Eli ennen kuin lähette käyttämään sitä omaa rahaanne tällaiseen, niin testatkaa semmoisella feikkirahalla. Sit sä pääset testailemaan, että miten se niinku treidaaminen oikeastaan toimii, miten nämä stop-lossit, mihin ne kannattaa laittaa, miten voi seurailla graafia, sä voit seurailla niinku erilaisia juttuja siinä ja opetella just sen, että miten sitä palvelua käytetään. Tää ei oikeesti ole kauhean helppoa. Mä oon tässä googlaillut tätäkin platformia käyttäessä, että miten joitain asioita tehdään. Ja nytkin on vaan sellainen, että mä oon vaan painannut sieltä, että ostaa ja sitten pitetään sormiin ristissä, että mennään ylöspäin ja ettei me menetetä noita rahoja siinä stop-lossin niin kuin mennessä. Mut palataan myöhemmin, että miten nämä mun treidit nyt sit oikein menee. Katsotaan, että mihin asti mä tällä pääsen. Tällä hetkellä ollaan -$300. Mutta tää nykyinen treidi näyttää ihan hyvältä. Nyt ollaan $160 plussalla sen kanssa. Nyt on treidejä taas vähän tehty. Ja tällä hetkellä saldo näyttää -$500.
Eli mä en onnistunut siinä, tai mä onnistuin siinä mun aiemmassa treidissä, mistä mä puhuin tossa, ja mä sain sen $200 ylöspäin sieltä, mutta sen jälkeen mulla meni 3 treidiä ihan päin, en sano mitä, ja sitten ne kaikki stoplossit meni, koska toi Bitcoin vetäisi tossa yhdessä kohtaa 64 000 62 500 niin kuin ihan muutaman minuutin aikana, perus. Treidaaminen on tosi riskialtista, ja tämmöisillä kertoimilla niitä oikeasti on suoraan verrattavissa uhkapelaamiseen, koska tuolla 100 kertoimella 1% nousu tuplaa sun sijoituksen, 1% lasku tekee sitten taas sen, että sä oot tuplasti miinuksella sen sun sijoituksen kanssa. 1% nousu tai lasku. Eli tosiaan näiden viputuotteiden käyttäminen on tosi riskialtista, varsinkin jos puhutaan tämmöisistä ihan järkyttävän isoista lukemista. Eli en kyllä suosittele tätä kenellekään, ketä ei ole tätä asiaa tutkinut yhtään enempää ja ei niinku, kenelle ei ole varaa hävitä sitä, niin kuin mä oon tehnyt nyt tällä kaiken rahalla, mikä mulla oli. Mut täytyy kyllä kiittää PrimeXBT:tä tämän yhteistyön järjestämisestä. Oli kiva päästä testailemaan kuitenkin tätä treidaamista, kun mä tiedän, että siellä monet on tämän perään kysellyt. Ja kyllä tässä nyt päästiin kuitenkin testailemaan ja näyttämään, että miten noi ihan perus longaamiset ja shorttaamiset oikein tapahtuu. Ja mitä muita asioita siinä on miettimistä siinä ympärillä. Jättäkää kommentteja, että ootteko te joskus testaillut treidaamista, onko teillä millaisia kokemuksia. Mun oma kokemus tähän mennessä on ollut erittäin huono ja en aio jatkaa tätä harrastusta kyllä tämän jälkeen enää ollenkaan. Mä pitäydyn vaan siinä pitkäjänteisessä ja järkevässä sijoittamisessa. Sellainen video tällä kertaa. Pistä tykkäysnappi pohjaan ja nähdään ensi videossa, tyypit.